Vantaan Jumbossa sijaitsevassa K-City Marketissa on kaupan sisälle avattu oma ravintolamaailma. 9 eri ruokapisteen ravintolakeskittymä tarjoaa makuja eri puolilta maailmaa, kotoista kotiruokaa unohtamatta. Viime vuosina vähittäiskaupassa on ollut selkeästi havaittavissa trendi, jossa kaupan ja ravintolan raja-aidat alkaa kaatumaan. Me tehtiin kaupassa kokonaisuudistus, jonka yhteydessä päätettiin, että nyt mennään all the way. Me tehtiin tänne 122-paikkainen ravintola, jossa asiakkaiden on niin kuin helposti ostosten teon yhteydessä helppo tulla tänne meille ja nauttia maailman eri keittiöistä. Me täällä Jumbossa tehdään hyvin helposti lähestyttävää ruokaa. Me ollaan haettu trendit maailmalta. Meillä on kanadalaisen keittiön symboli putiinit, Pohjois-Amerikasta deep fried chickenia, Italiasta tehdään artesaanipizzoja meillä alusta loppuun saakka sekä muun muassa fish and chipsiä Isosta-Britanniasta. Erityisen suosittua meillä on muun muassa meidän Aasian keittiön sushit, raamenkeitot sekä ehdottomasti nämä kanadalaiset putiinit. Me tehdään täällä paljon itse. Esimerkiksi burgereiden sämpylät tehdään omassa leipomossa, jauhelihat jauhetaan omien lihamestarien toimesta. Hyvä ruoka vaatii vielä loistavat jälkiruuat. Oma gelatoria, me tehdään omat jäätelöt alusta loppuun saakka. Siihen kyytipojaksi prosekkoviini, niin avot. Asiakkaat ovat ottaneet hyvin vastaan uudenlaisen ravintolakonseptin. Asiakkaat ennakkoluulottomasti kokeilee uusia juttuja. On ollut hienoa näyttää, että hei, meiltä saa tällaista ja tällaista. Asiakkaat aivan innoissaan.